Moikka! Mä lähden ihan kohta tekemään aamutallin ja mä siirsin eilen hevoset takas ulkotalliin ja talli on sen takia vähän sotkunen. Älkää välittäkö sitten siitä. Tosi tälleen nätti pakkaspäivä, niin mä varmaan kuvaan heppoja tänään kanssa ja käytän hyväksi tuon auringonpaiste. No niin, nyt laittakaa silmät kiinni, talli on hallion sotkunen. Mutta täällä nämä ovat taas onnellisesti tallissa. Ja mä ihan tavalliseen tapaan annan hevosille aamuruuat. Sitten mä vien Soman ja Mortin tarhaan. Ja sitten mä ratsastan Sampalla. Ja sen jälkeen mä tapaan monet kuvia sitten. Okei, nyt mä annoin noin ruuat. Ja nyt mä annan niiden syödä jonkin aikaa. Ja mä käyn sillä aikaa laittamassa kentälle jotain puomeja ja tämmösiä Sampaa varten. Mä en kestä tässä niinku tän esteet tolppien tässä päälläkin on tällaista juttua. Jäätä. Siis. Niin, jos emme osannut, niin mä menen Sampalla varmaan jotain jumppasarjaa. Ja jotain tällaista. Mä voisin käydä sillä jonkun loppujäähyttelyn sitten jossain lyhyellä maasalla. Tällä kertaa nää puomit tähän. Tässä on siis vaan 3 puomia tällä, mä jossain vaiheessa korotan niitä ja näin. Mutta nyt mä käyn viemässä Soman ja Mortin tarhaan. Ja sitten mä varustan Sampalle. No niin, jos lähdetään. Ui. Siis nää tarhat on kans vähän järkyttävässä kunnossa. Mä nyt sain tallusteltua ton toisen tosta tolleen käyttökelpoiseksi. Eli Mortti ja Soma pystyy olemaan samassa tarhassa, mutta Sampalla pitää olla oma tarha, joten näitä ei voi pitää yhtä aikaa tarhassa, koska tuo isompi tarha ei ole käytössä tuon lumen takia. Ja en saanut sitä pois siitä, joten näitä pitää tarhailla eri aikaan vuorotella aina tuossa pikkutarhassa. Noin. Älkää välittäkö, kun mä niiskutan koko ajan, koska mun enää vuotaa, vai sille mitään. Mä en saa tätä pois. Apua. Noin. Mutta siellä ne nyt sitten on ja nyt mä rupean varustamaan Sampaa. No niin, nyt mä sain varustettua tän herran ja mä lähden lämmittelemään. Noniin, nyt on Sampa ratsastettu. Ja äsken vähän aikaa ravailin tässä, mä käyn vielä vähän tässä maassa kepättelemässä. Ja Sampa meni ihan kivasti, jos ei nyt paria tavallaan kieltämistä lasketa. Mutta siis muuten meni ihan tosi kivasti. No niin, saavuimme takaisin tallille. Ja nyt mä laitan Sampalle vaan loimen, vien sen tarhaan. Ja sitä ennen tietenkin otan Soman ja Mortin sieltä pois. Ja sitten mä kuvaan Morttia ja Somaa. Ja katsotaan mitä sitten. Hänellä loimi päällä. Ja lähdetään hakemaan Morttia ja Soma tarhasta pois. Että pääsee sitten Sampakin tarhailemaan. Sulla on kyllä tukka tosi kauniisti. Apua, näin. Mulla aina, jos mä kuvaan ja otan riimun pois, niin mulla tulee aina sieltä ongelmia. Mutta nyt on sama. Tuossa karsinassa ja sitten lähdetään hakemaan Mortti.